No niin, tervetuloa kaikille, mä oon Kossun ollut. No siis nyt me jatketaan tätä Detroit Become Humania. Ja viimeksi me oltiin siellä Jericho-laivalla niillä kaikilla tyypeillä ja sitten sieltä tuli ne poliisit ja sitten me päästiin karkuun. Onneksi kaikki ne kolme tyyppiä on vielä hengissä järjestä, kun Luther kuoli. Mut joo, et eiköhän me nyt jatketa. Ja ne musiikit on tosi jännä tässä, niinku tosi intense tässä alkuruudussa, en tiedä miksi. Mut joo, et eiköhän me nyt jatketa. Jatketaan nytten ja me ollaan hautausmäellä Markuksella. Me varmaan käydään, mä veikkaan, että me käydään just se, joo, me käytetään Carly tota hautausmaalla. Sydämellinen, pohdiskelu, sydämellinen. I just wanted us to live in peace, but everything I touch just turns to dust. Nyt on vähän kinkkinen tilanne Markuksella. Kahden vaiheella. I'm lost. World's falling apart. Siinä on kaksi kertaa vähän hukassa. To do the right thing. And I can't find any answers. Neuvo. What should I do, Carl? Yep, Carl, jos sä pystyis puhumaan. What choice do I have? Niin. Tunteellinen. Carl oli kiva. Niinku en mäkään silleen väkivallalla haluaa sitä väkivaltaa, mutta jos ne niinku alkaa ampua meitä, niin kyllä mä tappelen takaisin. Ja eikö tää sen Carlin poika? Vai olenko väärässä? Siitä jonkun aikaa lähti. Se kyllä se mun mielestä on. Nyt se katsoi, että miten se on vielä hengissä. Sen takia me heitettiin tonne Saakylin sinne kaatopaikalle. Missä me nyt ollaan? Onko tää joku hylätty kirkko tai joku? Aha. Okay. Nyt on Markuksella pahat pohdinnat meneillä. Missä ne kaikki muut on? Karen ne pääsi jonnekin karku Alicen kanssa. Ja sitten tuo... Mennään se Connor meni. Mitä mä voin tehdä? Puhu väällesi, pyydä anteeksi. Mä luinkaan, että pyydän anteeksi Connoryin kohtaista, Jesus Christ, mä säkin, että kuoliks? Pyydän anteeksi Karalta. Okei. Okay. Noni. Missä on kumpikaan? Onks Kara täällä? Täällä on Kara. Ehkä ne kaikki päätyy tänne samaan paikkaan. Tulee olemaan vaikeeta. Ai niin, vieläkö se ihan aika? Marcus. Save our people. Yritetään. Sitten me pitäis puhua Connorille. Ja Connor oli... Missä? On... Missä mä hukkasin? Onks tässä Connor? No. Tässä on North. Tilanne. They say they don't want to take any risks with deviants. So they're rounding our people up and taking them to the camps. For extermination. Niin joo. In a few hours. Kinkkiks muuttuu tää elojäänet. Oh no. Ei hirveemmin. Niin. Ai niistä... Norttia vähän sattui. Onneksi se on kunnossa.
Huh. You could have been killed trying to save me, Marcus. No, mutta ei kuoltu. You have to think of our people first. Nothing else matters. Nothing else matters. Joo, joo. We'll have changed the world, or the world will have destroyed us. You have to make a choice, Marcus. Whatever you choose, we will follow you. I love you, Marcus. Aww, can you ship it? Mutta eikö mun pitänyt puhua Connerille vielä? Mä en tiedä, miksi mä päädyin tähän nuorten kanssa puhumaan. Tää nyttäkö me mennä etsiä se Connor? Ai ei. Nortin status on vaan nousus. Missä? Kuka näistä on Connor? Päätä Connorin kohti. Täällä taitaa olla Connor. Joo. Terveen. Miten menee? It's my fault. The humans managed to locate Jericho. No vähän joo. Mut Connor on kiva. Nyt se on näitten puolella. I should have guessed they were using me. Ainoa vaan, että mä toivisin, että Hank ja Connor olisi vielä frendejä. I'm sorry, Marcus. Vaikka näin kävi. I can understand if you decide not to trust me. Anteeksi antava. You're one of us now. Niin. Your place is with your people. There are thousands of androids at the Cyberlife assembly plant. If we could wake them up, they might join us and shift the balance of power. Yeah. Tell us again. Infiltrate the Cyberlife tower? Connor, that's suicide. They trust me. Niin on. Let me in. Ne ei varmaan tiedä vielä. If you go there, they will kill you. There's a high probability. Niin. Mä en tiedä, kyllä mä en kyllä halua. Jep, mut mä en halua, että Connor kuolee. Be careful. Tästä tulee stressaava. Mä en, jos me mennään sinne Connorilla, niin mä en halua, että Josh näyttää vähän äkäiseltä. Se taitaa olla. Nope. Käytetään luus. Niin jo. Thanks to you, I might see her people free one day. Pelastettiin Josh. Jep, pitää vähän eri keinoja käyttää. Decide, I'm with you, Marcus. Nice, Josh. No niin. Josh sitten myös on meidän puolella. Ja ihan hyvä, että pelastettiin se. Olisi voinut olla pelastamatta, mutta se olisi nyt varmaan ollut ihan turha. Kerro väärin se valinnasta. Okei, nyt me mennään tuohon puhumaan tuohon. Mikä ton nimi ei se ole? Mä muista mikä ton. Tänne me menee tähän lavalle vaan. Humans have decided to exterminate us. Valitettavasti. Our people are packed in camps right now, being destroyed. Time has come to make a choice. One that very well may determine the future of our people. Marssi rauhanomaisesti kohti leirejä painostaaksesi viranomaisia. Fuck. Käännistä hyökkäysleireiksi ja vapauttaa. Oh no, no. Musta tuntuu, että vallankumous saattaa olla parempi. Koska ne oikeesti vaan tuhoaa niitä. Ja musta tuntuu, että jos me vaan mennään sinne mielenosoituksena, niin siihen ne varmaan vaan ampuu meitä. Me tehdään tää vallankumous. Jep. Josh ei tykännyt tosta, mä tiiän. God damn it, tää on niin vaikeeta. Mut ku... Mennään silleen vähän aggressiivisen, silleen ihan vähän, mutta ei niinku... Joo.
Niin, ihan vähän vaan mennään. Mä haluaisin vaan osoittaa niin, että niin kun mä haluan olla kilttiä, mutta kun musta tuntuu, että jos mä vaan käppäillä mielenosoituksena sinne, niin siitä ei tota... Ei hyvää seuraa, mut en tiedä tästäkään. Tässä on niinku niin... Niin vaikee. Okei. Okay. Meidän taitaa seuraavaksi olla joku... Connerin tehtävä. At 6 a.m. this morning, a national curfew was declared. Civilian movement will be strictly controlled. The right to assembly is suspended. All electronic communications are restricted. And I have granted enhanced powers to our security agencies. No niin, elikkä... In addition to these measures, all androids must be handed over to the authorities immediately. Niin. Temporary camps are being set up in all our major cities to contain and destroy them. I am now asking all civilians to cooperate with the authorities and rest assured that everything in our power is being done to guarantee the security of our nation. Niinku, tän takia musta tuntuu, että tota, poikkeavi johtaja. What? Ketä mä ohjaa? Niin, tän takia mä en halua tota, niin, mä haluun neutralisoida Markuksen niin sanotusti. Niin, ei mitään järkeä mennä sinne sitten vaan mieleen osoittaa, kun ne varmaan kuitenkin ampuu meitä heti. Hakkerointi. Älykäs elämänmuoto. Many believe that androids are a new form of intelligent life. Do you have any comment? That's ridiculous. Pitääkö vähän läpsästä sijo uskoa? Madam President! Madam President! Purkukeskukset. Some say these camps awaken painful memories from human history. How do you respond to that? That's absurd. En halua mainita mitään, mutta ne, jotka tietää. All we are doing is destroying defective machines. Madam President. Niin, mutta ne tuntee. Mitä? Cyberlife. What's gonna happen to Cyberlife? Will androids be banned definitively? We're working very closely with Cyberlife to neutralize all deviants. We won't make any comments about anything else until we've dealt with the android question. Thank you. That will be all. Okei, toivottavasti mä kysyn tarpeeksi hyviä kysymyksiä, että mä itsekin tiedän, mitä täällä niinku tapahtuu. Olisin noista leireistä silleen, vaan olisin tietää, että kuinka aggressiivisella päällä noin niinku on jostain syystä, että tullaan vaan taksilla tänne. Älä... tästä tulee niin... Tästä tulee niin stressaavaa. Tästä tulee niin stressaavaa. Mä en halua mokata tätä. Ja jos tätä akun takia tää... Fuck it, oottakas hetki. Mä nopea vaihan tota ohjelman. Koska mä en halua, että se kusee sen takia, että ohjelmista loppuu akku. Noni. Nyt jatketaan. Nyt on täynnä akku, tää ohjaaja. Ja me päästiin tänne Cyberlife jonnekin alueelle, mikä kulkee tämmösen sillan läpi. Kivan näköinen paikka, tää peli on oikeesti ihan saakelin nätti peli. Et joo, toi torni on aika korkea. Ja mikä mun pläni siis oli? Meidän piti vapauttaa jotain androideja täältä, että me saatais vähän niinku tota apureita sinne Jerikoon. Tää voi mennä niin pahasti pieleen. Mä toivon, että tätä ei mee. Noni, kaikkia droneja näitä. Okei, koitetaan olla mahdollisimman asiallinen androidi. Semmonen niinku perus normi Connor. We'll escort you. Thanks. But I know where to go. Maybe. But I have my orders. Oh. Musta tuntuu, että ne yrittää... Okei, nyt ollaan herillä. Musta tuntuu, että tää saattaa olla ansa. Silleen, että on johdettava mut jonnekin ja sinne yrittää tappaa mut. Seuraatteko tekin mua? Kiitti, mulla on tämmönen kiva saattue. Ei, 47, 72. Scannaus suoritettu.
Kiitti. Odotetaan olla mahdollisimman asiallinen. Kiva, kun noin niinku tommosilla alustoilla, tai alustoilla, jalustoilla. Noin androidit tossa noin. Tuntuu, että ne vaan ampuu niitä kohta. Kaikki cool, kaikki cool. Mä oon normi androidi. Neljä, neljä, viiva, neljä, ysi. Okei, meidän pitää mennä sinne. Neljä, neljä, viiva, neljä, ysi. Pysäytä hissi. Miten mä voin pysäyttää nää vartijat? Arvioi. Jos mä otan tää. Ja sitten. Off, joo, ei. Otan tän tyypi sitten ton. Okei, okay, tän toi. Joo. No niin, se. Toivottavasti tää pläni onnistu. Oh fuck, mä en tiedä, mun pitää ite tähän nää napit. Nope. Tää on niin stressaavaa nää. Yes. Kuka ei kuullut noita ammuksia siis? No niin. Eikä nyt te. Voinko mä käyttää tätä? Connery ääni. 54, level sub 49. Voice of RK-800 model recognized. You are not authorized to use this elevator. Agent 54, level sub 49. Miksi mä käyttänyt tätä heti? Mä en tiedä, mä menin ihan paniikkiin. Miksi? Oh fuck, mä taisin kusta. Niinku, en mä tiedä. Missä mä nyt ollaan? Aa, me varmaan yritetään karalla jäälle sille tonne. Pois. 20 minuuttia, viimeinen linja auto lähtee. Noin, puhutaan sitten Alicelle. Jätä päälle. Mä oltais voitu sammuttaa se. Goddammit, mä en tiedä mitä mä teen. Kun mä ajattelin, että jos me sammutetaan se. Katsotaan vaan olla nopeeta. Toivottavasti se ei sammu. Oh shit, tossa on se. Noni, vois mä äkkiä liikkua vaan. Fakit, otetaan tuo ase. Meillä on joku suojaus. Laitetaan sen piiloon. Just niin, no niin. Oh-oh. Meillä tulee varmaan chanssi pelastaa ne. Voinko me vaan sniikkaa ohi? Jep. Noniin. Nyt Alice, älä tee mitään typeriä ääniä. En tiedä miksi tekis, mutta. Noniin äkkiä. Fuck. No niin, mennään äkkiä. Paljon tietää. Okei, mun pitää kattoo millä mä meen. Onks mä nyt mennä? Mennä.
Oh no, Jerry. The soldiers are everywhere. Yep, mä en ala auttaa. Sorry Alice, mutta come on. Meidän pitää jatkaa matkaa. Jos me jotenkin yritetään, niin tossa on niin monta tyyppiä, että ne kuulee. Oh. Oi, sorry. Ah, tää on niin stressaavaa. Niin. Oh, mitä? Alice. Alice ei tykännyt tosta. My wife is expecting me, and we're gonna... Got orders to check all civilians. Mistä me päästään läpi? No! No! Please! Oh-oh. Me pitäis päästä tonne. Fucking androids. Miten me päästään tonne? Voinko me nyt mennä? Mennään sitten tänne. Me ollaan kohta siellä. Onks siis ketään? Nyt toivottavasti ei kukaan näe meitä. Ei, päälles äkkiä ylös, alas. Tossa on sotilas. Tää on niin brutaalia. Ja katso, kun ne ei kato. Osi kato. Et kato nyttenkään. Fuck, et nää. Oo, me ollaan ihan just siellä. Fuck. Et nää, me pois. Mene. Jes, me päästiin. Sano, että me päästiin. Sori Alice, kun me ei yritetty pelastaa ketään, mutta mä haluan päästä vaan ton Genevena. Oh fuck. Me pitää äkkiä livahtaa bussiin vaan. A checkpoint. We have passports, it should be okay, but you never know. Fuck, mitä me tehdään? We could take a detour, but we might miss the bus. Maybe it's better to be safe. Valitse reitti. Mutta otetaan toi ei-riskialtis reitti. Come on. Olisit hymää, että sä teit sen takia, kun sä valitset ton reitin. November 11, 2038 is the day the android people rose up against their oppressors. We've been fighting since dawn to liberate our fellow androids from the camps. We won't cease hostilities until we are free and negotiations begin to grant us equal rights. There are millions of us, and we will stop at nothing. Yleinen mielipide skeptinen. No, en varmaan tosta tykännyt, mutta... Jaa. Kelle me nyt pelataan? Onks tää Markus? No, kävellään sitten. Hitaasti, mutta varmasti. En mä tiedä, miksi mä tätä yritän. Oh no. Eeppisyys. Fuck, tää taitaa olla itsemurha. Aa, mun pitää nyt taas olla hyvät refleksit. Let's go. Kaikki saa turpaa. Aa! Outo nappi. Noni, lippu tohon noin. Ja mennään. Voinko me liikkua? Okei, tää vaihtelee jokaiseen näihin. Stay sharp.
Noni. Kamera. Oh no. Mitä me tehdään? Vois mä... Oh fuck. Connor on ninja. Mä en halua mokata mitään. Mä kusin se ääniytyy, niin varmaan tiesit, että mä oon täällä. Käännytän androidit. Miten mä käännytän nää androidit? Miten mä käännytän nämä? Tää on samalla jutella kuin Markus. Toivottavasti ne ei ala fightaa mua. Moro. God damn, ei. Sorry, Connor. Uh-oh. No. God damn it. Mä olen täällä linja-autoasemalla. En olis vielä niin iloinen. Onks meillä lippu? Fuck. We're stuck here now. Eikä. Vitsi liput. Siellä on ne tappelut meneillä. Olisiko täällä lippua? Oo, oh, voidaan me... Terve. Moi Oliver, onks sulla heittääkää pari ylimääräistä lippua meille? Yes. She's adorable. That's it. Got the sandwiches. I called your mom. Let's get going before we miss our bus. Oh no. You got the tickets, right? Yes, honey, in my bag. Great. Let's go then. Hearing check. Please don't move. Oh no. Saatiin yksi lippu. Mitäs me sanoo niille? No, olisiko meidän pitänyt ottaa se parempi, se nopeampi reitti? I'm sorry. Oh my god, I'm so sorry. I was shit, there. I don't believe it. I don't know what happened. You can't have lost them. Did you have a good look in your bag? They were in my backpack. The envelope must have fallen. Fuck. Excuse me, see a blue envelope somewhere, did you? Oh no. It has our bus tickets in it and never mind. Palauta liput, palauta liput, pidä liput, palauta liput, palauta. Palauta. Miksi mä oon näin kiltti? You saved our lives. No. Sorry, Alice. It's okay. No hyvä, että Alice tykkäs tosta, mutta me pitää äkkiä etsiä jostain. Onks tää jotain kusipäätä, jolta me voidaan... Okei, mä en halua noitte läällä mennä. Onks täällä ketään muuta, jolla on lippuja? Mitä me tehdään? Mä en tiedä, että pitääks mun... varoa noita, musta tuntuu, että mun pitää... Adam! Kara! Quick! Follow me! Fine. Seurataan Adamia. Moro. Onks tää Rose täällä? Moro. Oh, thank god you're alive. Oh. Oh my god. We saw the Jericho raid on TV. I was terrified you might have been killed because of me. How did you find us? Oh, I knew if you made it, I'd find you here. They're searching for androids door to door. Yep. We had to leave before someone turned us in. What about the others? Jos kaikki se samassa pakussa. They're checking for androids on the border. But I found a smuggler who can get them across the river. It's risky, but it's the only way. Are you coming with us? Varmaan vähän pakko.
Yes. We're coming. Okay, climb in. Okay. No, mä pyörin tuolla vähän turhaa. Mä oltaisin voitu kyllä varastaa ne liput, mut sitten en mä tiiä. Se oli... Tää peli on raastaa mun mieltä. They seem to be headed towards the camps where the androids have been interned pending destruction. Soldiers have taken up positions around the Hart Plaza camp. Authorities seem to be expecting a confrontation with the rebel androids here at any time. Oh no. Noni. Meitä ei ole hirveästi. Freedom or death. Ja me jätetään tämä jakso tähän näin, että joo, että jätetään sillä seuraava jakso, että me hyökytään sitten noitten kimppuun. Että toivottavasti piditte tästä videosta, saakelin mopot. Ja jos piditte, niin muistakaa, että tykkää sitä, että kaikkea nämä saattaa, jos haluatte nähdä lisää. Mä oon Kossu 007, moro, loppureja.